Moikka ja tervetuloa katsomaan mukaan tänään, mitä Assarilakusta löytyy. Esittelyssä on nyt ukrainalaisen Mulekartsin laptop-pleitti. Elikkä tää on tämmönen modulaarinen läppärilevysysteemi, mihin saat tähän kanteen läppärin kiinni ja tähän pohjaan sitten kaikki akut ja USB-hubit ja muut. Katsotaan mitä mulla on tässä kaikkea kiinni. Ensimmäisenä keskellä on toi jalustakiinnitys. Tää on LSDigin valmistama tämmönen, missä on Arccaswiss ja 16 mm spigotti ja sitten 3/8 kierre vielä tossa kanssa. Ja sitten on Apple AirTag, joka auttaa mua näkemään, missä tää levy menee. Jos tää joutuisi hukkaan, niin löytyy vähän helpommin. Ja sitten tässä on kaksi tämmöistä samanlaista narukiinnityksellä olevaa pidikettä, mihin tähän toiseen mä oon varannut paikan lisäakulle koneelle ja toinen on sitten SSD tai kovalevyillä. Ja tässä vieressä on sitten heti 4-porttinen USB-C-hubi. Täältä ihan tavallaan etureunasta löytyy sitten pieni pala NATO-kiskoa, joka auttaa siihen, että mä saan tähän kaikkea näyttöjä ja muita kiinni. Jos mä vaikka keikalla, mistä tehdään videoja ja stilliä, niin saan oman näytön helposti kiinni tuohon alle. Ja sitten tästä sivusta löytyy koukku, johon saa vaikka tetterpiuhan roikkuu. Ja sitten tässä päällä on klämpit, millä saan läppärin sitten tähän kiinni. Ja tää sopii erikokoisille läppärille. Mulla on itsellä toi 16-tuumainen ja mulla on vielä sen lisäkuori siinä, niin se menee oikein tukevasti tähän kiinni. Tähän saa 14-tuumaisen tai pienemmän koneen kanssa kiinni, että on eri kohdissa reikiä ja saa säädettyä tosi hyvin. Ja näitä saa ostettua eri kokoisia näitä klämppejä, että tää on tää isoin mikä mulla nyt on tää. Ja vilkaistaan miten tätä levyä käytetään, jos mä laitan tähän pohjaan kiinni asioita. Mä otan eka nää pois tästä, että ne ei oo turhaan tossa nyt edessä. Otetaan noikin piuhat tuolta vielä. Noin. Käännetään levy ympäri. Laitetaan vaikka akku ekana tähän. Vapautetaan täältä vähän remmiä. Noin. Sitten mulla on tällainen USB-C powerbankki. 140 wattinen. Siitä riittää aika paljon tehoa, saa ladattua läppäriä tehokkaasti. Se menee kiinni siihen, se pysyy siinä mukana. Ja sitten SSD-levyt. Mulla on tässä 2 Samsungin SSDtä. Laitetaan nää päällekkäin tänne. Löysytetään taas tuolta pikkusen remmiä. Levyt tuohon. Ja sit mulla on Cobra Unionin entisen Cobra Tetherin niin tämmösiä 40-gigaisia lyhyitä USB-C-piuhoja. Nää on oikein oivia tähän käyttöön. Katsotaan. Sieltä on reikä. Noin. Ja vaikka tuohon sitten toi toinen. Näin. Siihen saa noin lyhyet piuhat, niin ei roikukaan sitten erityisemmin noin kaapelit missään. Ja kätevähän tässä on, kun tässä on siis kaapeleita varten näitä erikokoisia reikiä, mitä voi sitten johdattaa näitä piuhoja. Ja noin. Siihen tulisi viimeisenä sitten tietenkin läppäri päälle ja sitten läppärinkaan vielä aurinkosuoja sitten siihen. Niin sitten onkin valmis aika lailla kaikkea, mitä voi eteen tulla kuvauksissa. Kiitos kun olit kattoo, mitä Assarilaukusta löytyy. Nähdään ensi kerralla. Moi!